Katsotaan mitä se sanoo. Otas sammutin mukaan. Nyt on vähän kuulostaa siltä, että nyt siellä ei ole enää niinku painetta sinne, se ei voi antaa sinne löpönille. Mut kyllä se yrittää. Ja nyt se saattaa bensapumppu taas päin. Niin. Voi olla, että se on imennyt jo sieltä, jos tankissa on jotain. Se hyvin äkkiä imee, kun se pyörähtää. Okei, katsotaan se taas suihkuttaa tuolta. Lisää sinne. Joo. Vittu. How do I dare to do this? Siitähän oli niistä paineista oli vähän puhetta. Äsken. No, katsotaan. Hold your horses. Tulee. Pistähän pumput pois. Kannattais katsoa nyt nuo suuttimet ihan oikeesti. Joo. Niistä tulee tuo tuki ja suuttimen välistä. Niin kun se tulee jostain nyt. Eli siinä on ne orenkaat paskana varmaan. Minä olen saattanut Todennäköisesti se toonissa vehje, jos siellä olisi. Siellä saisi oikein painetta. Ei se. Voihan se olla, että tuo bensakisko ei ole kunnolla esimerkiksi pohjassa, kun se on vähän tommonen itse veritelty. Kannattaa katsoa se. Ennen kuin